No, entäpä emäntäehdokas? Millaisia toivomuksia? No, enpäs nyt oikein tiiä. Sano vaan suoraan, että semmonen, joka ei työtä pelkää. Mut emäntäähän tässä etsitään eikä työntekijää. Hynylessä on jo yksi emäntä. No, saishan se olla ainakin luotettava ja rehellinen. No niin. Aika rientää. Kiitos Erkki ja Reetta Hynyselle. Kutsumme sisään toisen isäntäehdokkaan. Ja aplodeja teille. No, mutta millainen mahtaa sitten olla Pentin, viherluodon ihannevaimo ja emäntää? No, semmonen tavallinen. No ei nyt ihan tavallinen. No, semmonen tavallinen mukava ihminen. Mieluummin akateemisesti sivistynyt. Pentti on itsekin agrologi. Meidän suvussa on aina arvostettu koulutusta. No, semmonen huoliteltu titto. Täällä maalla kun näkee vaan näitä huivipää mummoja ja saappaista löntystelijöitä. Niin, että onko tämä ulkonäkötoive tällainen sitten? Niin ei ne tuulipuvut ja lintaan astutut kengät paljon raavaan miehen hormoneja herättele. Pukeutuminen ja ulkoasu on tärkeä osa ihmistä. Siinä olen Pentin kanssa tismalleen samaa mieltä. Nainen, joka ei huolehdi ulkoasustaan, on kotioloissakin todennäköisesti melkoinen homsantuusa. No niin, kiitos tästä teille, kiitos vierailusta teille molemmille. Jääkää tuonne lämpiöön odottelemaan. Kutsun sitten lopuksi vielä kaikki kilpailut yhtä aikaa lavalle. Joo. Ja aplodeja Pentille. Kyllä siitä tsemppiä vaan. Arvoisa yleisö, päivän kolmas ja viimeinen isäntäehdokas. Nastolan finaalin musta hevonen. Loppukilpailuun arvonan perusteella päässyt isäntämies. Tervetuloa Niilo Taskinen. Ai niin, onkos? Niin, mutta meillähän taitaakin aika loppua tässä kesken. No, minusta tuntuu, että me nyt joudumme jättämään tämän kilpailun pikkaisen pahaan vaiheeseen, mutta älkää huoliko. 6.2. korjaan 12.6. tietenkin, kun on niin paljon näitä keikkoja menee sekaisin. 12.6. olette tervetulleita katsomaan, miten tässä loppukilpailussa käy. Sinne Nastolan Taarastiin.